Remo täällä ja tämä on Toronto Maple Leafsin kokoelman katsastus NHL 16 hutissa. Toronto, 36 korttia. Tuossa näkyy, että kuinka paljon niitä pelaajan suhteet oli. Mutta tämä kokoelma sisältää yhteensä 13 joukkuetietokorttia ja 23 pelaajaa, joista 11 on harvinaisia. 11! Se on nyt ensimmäinen näistä kokoelmista, joilla se luku on vähemmän suhteessa harvinaisia kuin epäharvinaisia. Mutta joka tapauksessa, niin tämä on aika helppo kokoelma nyt sitten. Varsinkin Kesseliä ei enää ole täällä, niin ei tässä kokoelmassa ole enää kuin semmoinen yksi iso hintainen pelaaja. Kaikki muut menee about pikamyyntihinnalla enemmän tai vähemmän, paitsi James Van Riemsdyk. Tuossa näkyy viimeisimmät 5850, mutta ehkä semmoista 57 tonnia heittäisin tähän näin hinnaksi. Niin näin ollen muuten yhteensä, kun katsotaan tästä, 3. lokakuuta tehty tämä kokoelma, niin yhteensä 77 tonnia noin näyttää tuo luku tossa. Ja tostaan ottaa se Van Riemsdyk ottaa niinku valtaosan siitä. Yksi pelaaja, 3/4 kokoelman yhteishinnasta. Hintalaatusuhde. Tästähän saa 6 pakettia, mitä me kohta mennään kattelemaan. Niin sehän meinaa semmoista about 12,8 tonnia per paketti. Se on ihan jees, sanotaan näin. Muista vielä sanoa se, että vaikka täällä on näitä pikamyyntihintaisen tason pelaajia, täällä on silti hyviä pelattavia pelaajia hutin tasolla halpoja, niin kuin Kadri, Bozak ja sitten enemmän tai vähän myöskin Morgan Riley tai enemmän, just nimenomaan. Kokoelman pelattavuusarvo oli vielä 83,8. Sanoisin, että se on aika hyvä. Niin kuin täällä on just näitä, mitä mä nyt sanoin, että enemmän tai vähän syöpäläisiä ja sitten James Van Riemsdyk. Tämmönen on Toronton kokoelma NHL 16 toistaiseksi. Saattaa tulla vielä päivityksiä myöhemmin. Ei as nyt ei ikinä tiedä. NextGenillä niitä päivityksiä voi tehdä ihan tosta noin vaan. Kai se on täällä vaan helpompaa integroida niitä pelaajia joka paikkaan, minne ikinä ne ohjelmoijat haluukaan. Mut se siitä, paketteja. Täällä näin Toronton paketeissa. 6 jälleen kerran. Tästä lähdetään liikkeelle. Ja sieltä tulee Riley. Todella yllättävää. Silti 384 rarea. Mutta nyt Riley kyllä lähtee kiitää. Tai siis tulee vaihto. Tää mulla on jo. Oho. Hei, kato. Oikeesti sentteri oikea laita. Viimeisin myynti 800. You gotta be kidding me. Siis oikeesti. Toi ois mennyt niinku 4-3 tonnia. Silloin kun mä en muista. Mitäs mä nyt tuon edes pikamyymäs täältä? Joo, pikkubuusteja ei, +5 säilytän kyllä ehdottomasti. Ja nää tonne noin Riley hoitelee saatavansa sitten myöhemmin. Täällä on näitä 5 vielä. 1 menty, 5 jäljellä. 4 harvinaista. Siinä on 50% suhde olla harvinaisia, mutta silti sieltä tulee vaan valmentajia ja näin ollen, mutta odottaen sitä, että se kurssi kääntyisi. Lisää Torontoäijä. Polak ja kato. Itse herra kummallisuus Cam Ward. Onkos noitten statsien keskiarvo lähelläkään mitään 8/4 pyöristettävää? Mites nyt tolleen pääs käymään? Palautumisia en tarvi näitäkään. Noin käsivammoja. En oo paljon käsivammoja nähnyt. Mut silti pari 8/4 taas. Kato tonni 400 peräti viimeisin myynti. Kato kyllä ne jotkut tajuu, että tässä on jotain hämärää tässä Wardissa. Seuraava pakettia pukhailee. Gunnarsson, Parento, Zucker, taas 2 rare, ja kato, kolmas putkee niinku Toronto äijä täältä Toronto kokoelmasta. Tämähän on aivan järkyttävää. Jaahas, mitäs muuta? Ei oikein muuta. Tää voi kyllä lähteä kiitämään, mutta siis kuitenkin. Mitäs tästä kokoelmasta tähän mennessä on tullut? Niin, ja sitten miettii, missä ne hyvät äijät on. Kyllä tää nyt vähän odottelee sitten itseään nähtävästi puolessa välissä. Antti mennä maan. Nää nyt menee sellaisella prosentilla nyt tulee näitä hyviä pelaajia, että nyt. Ei kurssimuotossa. Justin Williams, 85. Sitä 85 rajaa ei nyt kyllä nyt vielä puhkota ollenkaan. Vaikka mennään 3. kokoelma vielä. Matt Cullen päivitetty vapaista pelaajista. NHL:ään. Juu, paita, katos, hyvä paita, löytyy sieltä top 10 pelipaita
Top 15 kotipaikka, top 25 muuten. Muilla ei, ei täällä mitään kauppoja käydä. Boostit hanee. Enää sinne niin, mitä jos sais kanee. No sehän oli huono vitsi, mutta täällä on silti kaksi jäljellä vielä. Mennään vaan. Stall, kato. Taas meillä on putki päällä. Seuraava äijä, joka päivitettiin jälkikäteen vapaista pelaajista NHL-kokoelmiin. Joku puhempi, hyi,